Siitä paremmasta. Ai sitten Suvi. Onko sen jälkeen jo vai? Oi! Herras, mä pelottaa ihan. Joku tunke. Eikö saa varmaan? Joo. Aatas, niin mä haen noin. Ihan päätöntä. Niin jo. No täytyy hauskaa Mä parin naurut sulle. Niin mitä? Nauru pari kertaa. Ja hienosti ajetaan linjoja. Kato se, voi vitsi, mä oon Mennään Siellä vaan. haetaan linjoja. Joo. Ai kun joo, se lataa. Ja lataa ja sitten. Vitsi, kun haluais uudestaan vaan tuohon. Kohta. Pääset vielä. Vähän siistiä. Ootko valmis? Joo. No. Ihan hermotonta. Niin ja. Oliko hauska? Jukka takana elämää edessä. Kyllä se on siellä oikeesti, jos makaakin, niin se on heti. Oh. Niin. Ja vielä nauru päälle paljon. Se kusee itsensä, kun mä olen tossa. Mitä? Se kusee itsensä, kun mä olen tossa ajamassa. Se ei pysy nahoissaan. Vähän on hyvä selostaja kyllä, Kuka toi tietsä. on muuten toi selostaja? Matti Kyllönen. On vai? Se on ihan oikee, joka... Onko se oikeesti noissa? Varmasti on siitä jotain. Häh? Se on Huvilautissa Luumäellä. Mitä? Mökki Luumäellä. Ai jaa. Sanookohan se jotain? Jostain sieltä. Se sanoo siitä. Laut se häpeää päästä sieltä päin. Vuonna 1950 ensimmäisessä Italian Monzan kilpailussa paalupaikalle ajoi Juan Manuel Fangio, suuri legendaarinen tähti. Mutta voittoon hän ei päässyt. Saa nähdä, kuinka kovan ajan Suvi heittää taululle. Suvi on horoskooppimerkiltään kaksonen, aivan niin kuin Rubinio, Rubens Barrichello. Koko Suomi tuntee Suvin ja punaiset verkkahousut. Nyt se tapahtuu. Voitto Monzan GP:ssä. Ja Suvin motto. Ota, älä jätä. Ja nyt se nähdään, kuinka Suvi taiteilee siellä. Ihanne mieheksi Suvi kertoo. Urheilullinen ja hauska. Ehkä juuri niin kuin Kimi Räikkönen. Hän saattaisi istua Suvin pirtaan parhaiten. Vai ehkä sittenkin Suomussalmen suuri mies Heikki Kovalainen. Heikki jännittää ja haluaa olla mukana. Näin lähtee Suvi nyt sitten tälle nopeimmalle kierrokselle. Kaksosestahan sanotaan, että on kuin elohopeaa, vilkas, notkea ja mikä parasta aina liikkeessä. Se sopii hyvin myöskin Monzan radalle. Ja Suvin ensimmäinen shikaani taittuu loistavasti sieltä. Ja nyt alla pohjaa, kurva grande, nurmikot jätetään sivummalle, pyritään pysymään valkoisten viivojen välissä niin kuin rataopettajat sanovat. Sieltä tullaan talla pohjassa, nopeudet ovat yli 300 kilometriä tunnissa. Sitten kutosvaihteelta pudotetaan pienemmälle. Automatiikka hoitaa se meille tänään. Ja Rogia ensi vasen, tiukka oikea. Yritetään jälleen pysyä tuon vihreän viivan päällä. Ja sieltä lähestytään pienen suoran pätkän jälkeen. Lesmo ykkönen, hienosti taittuu. Jälleen pieni suoran pätkä. Ja sieltä tulee jarrutuksen kautta Lesmo kakkonen näin. Suvi ajaa tyylikkäästi ja hienosti. Näinköhän tulee vielä tämän päivän kierrosennätys. Pikkuisen mennään nurmikon kautta, mutta eihän se haittaa, kun suoraosuuksilla sitten pysytään tuossa valkoisten viivojen välissä. Hienosti kulkee McLaren, loistavasti kehrää Mersu takana ja näin tullaan Variant-Kaskariin. Hienosti menee tämä. Suvi on selvästi tehnyt ajatustyötä, hallitsee kaikki radan mutkat erittäin taitavasti. Nyt sitten vielä tuo parapolika ja kaikki mitä sieltä löytyy. Tallo niin syvälle, että kutittaa oikein kantapäässä. Ja sitten tulee tuo parapolika, kun punaista näkyy. Pieni löysäys, ettei auto karkaa hiekalle. Sitten jälleen talla pohjaan. Kaasua niin paljon kuin sieltä löytyy. Suvi haluaa tehdä vaikutuksen tämän illan TV-katsojiin ja tekee kenties pohjaa-ajan. Hyvin menee, mutta menkää. Hienoa, polje. Sieltä se tulee. Loistava aika. Hienosti pysyy auto hanskassa ja näin on Suvi maalissa. Aikaa jo tältä illalta on takana. Eikö multa? Ai niin kuin se tarkoitti Suvilta. Niin. No ei tarvitse kyllä mua selostaa, kun itki syyttää. Ota! Suvin aikaa 1:42,172. 1:42,1. Erinomaista